Kesä alkaa olla taputeltu, aika siirtyy kohti talviaktiviteetteja. Kelit huononee, silloin luonnollista siirtyy sisäpyöräilypariin. Pyörävarikon valikoimasta löytyy nyt Wahon trainerit ja nyt meillä on tarkemmassa syynissä Wahon Kicker Move treineri. Tällä treenaamisen aloittaminen on hyvin helppoa. Sie heität töpseli seinää kiinni, pistät pyörän läpiakselilla kiinni traineriin ja alat polkemaan. Tää Move on nimensä mukaisesti liikkuva treineri, eli tää liikkuu pituussuunnassa sekä sivuttain. Tällöin ajaessa sulla tulee hyvin luonnollinen fiilis, ihan kuin sä olisit ajamassa ulkona. Tällä älytreenerillä onnistuu treenaaminen kaikissa virtuaalialustoissa. Sen lisäksi tää soveltuu erinomaisesti e-racingiin, eli jos sua kiinnostaa ajaa kisaa, niin tää on oikea laite siihen. Mut myös soveltuu erinomaisesti vasta-alkajalle ja niille kokeneille harrastajille. Sisällä ajamiseen ei tarvitse olla rangaistus, se voi olla hauskaa ja tää on oikea laite siihen.